Moi! Tänään katsotaan vähän, että mitä uusia leluja ollaan saatu. Eli Toyotan Beamsin moottorin kasaukseen on saatu moottoritiivistesarja. Ja se on Toyotan Originelli sekä Copper Gasket VHT:ltä ja Brinkley Plus venttiilikoppamaali, jota käytetään sitten venttiilikoppien maalaukseen. Mutta sen verran on tapahtunut, että pikkusen pyöritellyt pinnapultteja paikalleen, eli Arpin pinnapultit on kieritellyt jo paikalleen ja vähän sovitellut. Ja sitten käydään käsiksi. Nyt kun sain tämän tiivistesarjan, niin käydään käsiksi tähän öljypumppuun, öljypohjaan ja päästään niputtamaan tää alakerta sillain valmiiksi. Mutta ensiksi käydään tiivistesarjan kimppuun. Ja kamera paikalleen ja avataan pussukka ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Tää on tosiaan Toyota Orkis-sarja ja Toyotahan käyttää tällaisessa moottorissa alkuperäisenä jo tällaista metallista laminoitua kannetiivistettä. Et jos joku on joskus jotain Cometikin tiivisteitä tai muita käsitellyt, niin nämä on imusarjan tiiviste, pakosarjan tiiviste ja sitten öljypumpun tiiviste. Nämä on metallisia kaikki. Samaten sitten tuolta löytyy muutamia muita tiivisteitä, että ne on laminoituja metallitiivisteitä tai prässättyjä ja pinnotettuja. Ja nyt meillä on sitten näitä metallitiivisteitä varten niin vielä erikseen sitten hankittu tämä VHT Copper Gasket. Pinnotetaan sitten tämä, eli sprayataan nämä metalliset tiivisteet paitsi pakosarjan tiiviste. Ja täällä on Venakopan tiivisteet. Ja pikkupussukasta löytyy sitten Stefat ja venttiilivarrin kumit ja sen sellaiset. Katsotaan mitä sieltä oikein löytyy. Eli siinä on kampiakselin Stefat, nokka-akseleiden Stefat. Ja sitten löytyy vielä erikseen tällainen, eipä koskaan tullut aikaisemmin vastaan, venttiilivarren kumeja, kaasuläpän tiivistettä, termostaatin O-rengasta, pakuputken tiivisteitä ja sitten vesipumput tiiviste näyttäisi olevan. Ja siinä on sitten toi kampiakselin takapään Stefan Hostin tiiviste. Eli siellä löytyy myös metallinen tilke. Ja kaikki nuo metallitiivisteet tullaan käsittelemään tuolla Copper Gasketilla. Ei sen takia, että nämä olisi mitenkään huonoja, mutta sitten huolellisesti, kun laitetaan tuo Copper Gasket siihen väliin, niin tästä ei irtoa sitten tätä tiivistemateriaalia irrotettaessa. Et jos jostain syystä joskus tarvii mun avaa tää kone, niin osa tiivisteistä säilyy käyttökelpoisina. Vaikka nämä on niin sanottuja kertapuristeisia, mutta me voidaan tuolla Copper Gasketilla kasata sitten vielä uudestaan. Ja sen yksi hyvä ominaisuus on se, että se tekee näistä ei kertakäyttöisiä, vaan monikäyttöisiä näistä tiivisteistä. Eli silloin tämä oma alkuperäinen pinnoite ei tästä irtoa, niin kuin esimerkiksi jos otetaan täältä vanha metallinen kansipahvi tästä moottorista, niin tästä nyt heti voidaan nähdä, että
täältä on tää musta pinnoite irronnut monesta paikasta. Ja se tarkoittaa tietenkin sitä, että tähän ei voida uudelleen käyttää. Nyt kun me laitetaan toi uuteen tiivisteeseen toi copper gasket, niin se ehkäisee sitä, että tämä pinnoite ei irtoa. Ja sitten kun me putsataan, jos jostain syystä tarvii syystä tai toisesta avata moottori uudestaan näitä tiivisteitä, niin ei tarvitse välttämättä uusia, että pannaan copper gasket väliin ja se vielä toimii. Ja varsinkin kilpa-autopuolella niin monesti tehdään just niin, että öljykorkin tiiviste, erittäin hyvä. Et käytetään copper gaskettia ihan sen takia, että saadaan käyttökertoja enemmän sellaisiin kohteisiin, mitä joudutaan avaamaan ja sulkemaan. Esimerkiksi imusarjan tiiviste, sama homma, että helposti pinnoite hajoaa ja sittenhän tällä tiivisteellä ei varsin tee mitään. Mutta sitten kun laitetaan toi copper gasket siihen väliin, niin sitä voidaan avata ja sulkea sitten. Kun se vaan putsataan siinä välissä. Mutta tää näyttäisi olevan kattava lataus tiivisteitä. Paljon sellaisiakin, mitä ei yleensä näissä tarviketiivistesarjoissa tuu. Eli täällä on kaikki öljykorkin tiivisteistä lähtien. Ja ihan varmaan kaikki tiivisteet vaan mitä tässä moottorissa on. Ja innolla ootan, että pääsen kasaamaan tätä